Kas, mä olen tänään putsaillut tätä 36:n taka-akseliseutua ja tää nyt edelleenkin osoittautuu oikeastaan vielä vähän ehjemmäksi kuin mä luulin. Pintaruoste tietysti on, mutta mä olen nyt ne hionnut Rologin kanssa noin pohjat puhtaaksi. Täällä on taaimmat vahvikkeet. Nämä on siis nyt ne taka-akselin vahvikepalat, mitkä tuli raseosalta. Ja ne nyt hitsataan sitten tonne tulppahitsit noihin reikiin. Sitten noihin reunoihin mä pistän varmaan pätkittäin saumoja ja sitten vielä ton prikan alla, nämä on nyt vaan paikallaan pitämistä varten, niin ton prikan alla on vähän isompi reikä, niin se hitsataan sitten vielä siihen kiinni sieltä. Niin sitten pysyy taka-akseli paikassaan. Bensatankin mä otan pois, koska aina on riski, vaikka se on muovitankki, aina on riski siihen, että jotain tapahtuu. Eli älkää hitsatko bensatankin välittömässä läheisyydessä. Ainakaan silloin, jos siellä on bensaa, ja oikeastaan silloinkaan, jos siellä on höyryjä, koska höyrytkin voi mosahtaa. Kaikista paras on, kun tankki on pois. Toinen vaihtoehto on se, että se on huuhdottu joskus vedellä ja se on sen jälkeen seissyt riittävän pitkään. Riittävän pitkään voisi olla esimerkiksi vuoden avonaisena, niin silloin ehkä voisi uskaltaa hitsata. Olkaa varovaisia näiden juttujen kanssa. Sitten kun noi on tuonne hitsattu ja hiottu, maalattu, saumakitattu, massattu, tänne tulee myöskin vahvikkeet, niitä mä en ole vielä valmistellut. Mutta sitten kun ne on tehty, sen jälkeen saakin heittää taka-akselin paikalle. Onpa tää likainen tää auto nyt, kun tulee valoa tuolta ulkoa, niin näyttää kamalalta. Mutta täällä ei näytä ihan niin kamalalta. Mä en ole taaskaan kauheasti kuvannut tätä kokoonpanoa, kun se on vähän haastavaa. Mutta mä nyt käyn lyhyesti läpi, mitä täällä on meneillään. Korivahvistukset tuli tehtyä. Ne nyt ehkä näkyy tuolla, jos näkyy. Vahvikelevyt on kaikkialla paikallaan. Tuollakin on, mutta siellä on nyt jo kynkän kiinnikepesä ja kynkkä paikallaan, apurunko on paikallaan, uudet tolpat on menossa paikalleen. Ja koska mä olen täällä taas kerran yksin, tai siis koko päivän täällä on ollut porukkaa, mutta just nyt kun olisi tarvittu apukäsiä, niin ei ole enää ketään, niin silloin täytyy olla aina luova. Pistin lukkopihdellä tuohon tuollaisen laudanpätkän, mikä pitää tolppaa tuolla ylhäällä, että mä saan noin ylämutterit kiinni, eli täällä ollaan vähän nyt niin kuin pyhällä hengen liikenteessä. Mutta siinä se on nyt menossa takaksi lopullisesti paikalleen ja täytyy sanoa, että hyvältä näyttää. Hyvä tulee ja tosiaan nämäkin oli yllättävän ehjät. Mä sain vaan putsattua. Yksi pultti meni poikki. Tuolla on nyt yksi korvaava M14 pultti. Onneksi oli sama kanta kuin tossa, niin tuohonkin voisi hakea uudet. Niin näyttää siis vähän samalta, vaikka kierre on nyt M14. Noissa muissahan M12, mutta säädöt toimii. Puslat tuntuu tanakoilta ja nyt pistetään ylämutterit kiinni. Joo, me mennään nyt laittaa renkaat vanteelle. Siinä on nippu miseliinejä ja kuvaajan lahjoittamia hyötykäyttöön. Nürburgringillakin käyneet miseliinit. Katsotaan, jos käydään samoin renkaat vielä uudestaan. Nyt otetaan nämä otsit tästä mukaan ja viedään nämä Turun autohuolto, mistä me nämä saatiinkin ennen kunnostusta. Hän lupas vääntää noin kumit näihin vanteisiin ja sitten me päästäänkin varmaan tiputtaa auto tänään vielä pyörilleen. Onpa pehmeä. Nää on motorsport. Se meni sulas semmonen niinku laadun tuntuu. Joo. Tuleeko joku sisältä? Siellä on nyt läjä kierrätyskamaa. Kierrätyskamaa, mikä muutettiin just näyttelymateriaaliksi ja motorsportmateriaaliksi. Nais voinut molemmat mennä roskikseen. Sekä vanteet että kumit. Ja autokin. Tää tuo kyllä aina hyvän mielen, kun tää näkyy. Aina kun tulee pihan tai toissa iltan. Mä ajoin Aurajoen yli skootterilla. Kalle seisoi siinä valoissa, niin tuli sinne lämmin tuulahdus tänne vartaloon sisälle, kun näki tän siinä odottamassa valojen vaihtumista. Hei, mitä lähdetään hommiin?
Ja täällä on ilmeisesti nyt niin kuin metsäeläimillä, jolle peuroilla tai kaurilla on nyt niin kuin suolojen puute, koska ne on nuollut tätä Kallen ventoa. Kaikki maantiesuolat tuosta kyljestä on lipastu aika aktiivisestikin. Täällä on toisella puolella sama homma. Enpä ole tällaistakaan kauhean usein nähnyt. Keli näyttää aurinkoiselta ja on keväisellä, mutta aika kylmää on. Joo. Pitäis varmaan tuolta sammutinhuollosta hakea se viime kesän viety sammutin, mikä on huolettavana siellä. Täällä on joku hoppa. Ne on nyt vaan sit, mä en oo oikonu niitä vielä yhtään, noit vantee. Mut tota, heitetään ne kumit niihin ja mä heitän ne huonommat taakse, kun nyt on pakko päästä ajamaan ensin. Niin kattoo sit, jos täytyy niitä oikoa myöhemmin, mut et. Mutta. No niin, vanteet ja renkaat on viety Turun autohuoltoon yhdistettäväksi ja nyt mä kasailin tossa pinnapultit taakse. Mä laitoin, mulla oli ennestään tällaisia 80 millisiä pinnapultteja, niin saa tarvittaessa hiukan säädettyä offsettiin. Mä luulen, että ei ole tarve, mutta meni vähän nekin hyötykäyttöön. Ja täällä nyt näkyy, että nyt on sit tukivarsi, uusi tukivarsi paikallaan tuolta vahvistettu uusi pusla. Alusta näyttää tältä ja siinä näkyy nyt täällä on nyt sitten pallonivel sekä ylhäällä että alhaalla poikkeuksellisesti. Yleensä pallonivel on vaan ylhäällä. Mut me laitettiin se nyt myöskin alas, koska se sinne sopii. Ja täys koili konversio niin kuin näkyy. Sen verran pitää korjata, että mä löysin vaan 8 näitä pinnapultteja, niin mä kävin. Eikö 7, niin kävi osatunti Racing Shopista. Hakees 3 lisää aamulla. Siellä oli saman mittaista 80 millistä kierrättävää pulttia. Seuraavaksi ruvetaan sit ihmettelemään jarrui paikalleen. Ja mä luulen, että sit kun saadaan renkaat ja vanteet takaisin, niin tiputellaankin auto pyörille ensimmäisen kerran. Jahas, meikäläinen menee syömään hernekeittoon. Tänään on näköjään poikkeuksellisesti hernekeittopäivä, kun huomio on helatorstai. Sitten kun on hernekeitot syöty ja varmaan otan vähän pannukakkuukin. Sitten mä menen Opel Manta lattia ja runkopalkki rakentamaan. Joo, tosiaan äsken vietiin noi renkaat ja vanteet asennukseen. Ja katsotaan, jos hyvä tuuri käy, niin saadaan ne iltapäivällä tai illalla takaisin. Mutta ei hoputeta eikä ole välttämätön tarve. Mutta jos illalla on jo renkaat, niin kyllä niitä varmaan käydään sitten vähän tänään vielä sovittelemassa alle. No niin, nyt rupeaa olemaan H-hetket. Auto on kasattu, pyörät on alla, jarrut on ilmattu. Oikeastaan melkein kaikki muut paitsi etujarruputket meni uusiksi. Pakoputki on vähän lyhennetty, koska se näytti tyhmältä, mutta ei ruveta tässä vaiheessa rakentaa uutta. Jarrut toimii ainakin äkkipäiten tunnusteltuna. Pyörät pyörii ja niin edespäin. Ja nyt meidän täytyy saada se alas nosturilta jollain konstilla. Eiköhän me siinä onnistuta. Otan nyt video Tonista. Video Tonista, kun se siivoo. Siivoo nyt. Joku päivä käytiin. Katos. Bussi tulee sieltä vaan, kuulkaas. Bussit saa kyllä tulla silloin, kun ne haluaa. Heillä on etua ja oikeus, mutta kyllä ne välillä sillä lailla niin aika määrätietoisesti sieltä tulee. Mutta mäkin olen tästä määrätietoisesta ajamisesta puhunut. Parempi se on tulla määrätietoisesti, jos niin aikataulut puskee päällä, niin vaikka se välillä vähän harmittaisikin. Olen mäkin saattanut joskus vähän ihmetellä tällä nyt Juman kautta tuu siellä, mutta aina on sopu löydetty. Mutta
mutta ei sopuli. Jos sä haluut makkaraa maukasta, niin tee se hiirihaukasta. Mä en tiedä, onks hiirihaukat tota. Onkohan ne rauhoitettu? Voiko niistä tehdä makkara? Jos jollain tommosen Ducati ST2. Varmaan aika monessa muussakin Ducatis, ehkä Monsteris ja ST4, ST3. On samanlainen osa, minkä mä tarviin, mutta siitä on porsinut toi kytkimen. Siinä on hydraulikytkin, eli nestekytkin. Siitä on porsinut toi pääsylinteri, eli kahvasylinteri. Kahvasylinterin runko tarvittaisi. Todennäköisesti jostain muustakin pyörästä voi käydä. Oli muistaakseni 16-millisellä männällä. En jaksa ruveta sellaista korjaussarjaa yrittää sinne pistää. Mieluummin nostan ehjän käytetyn. Mutta et voisi silläkin välillä ajella. Meni etukamerassa toi laajakuvapuoli rikki. Joku osui linssiin ja niin kuin näkyy, niin tää normikamera tää vapisee aika pahasti. Eli kameralaitteisto varmaan pitäisi ruveta tässä hankkiin pikkuhiljaa, mutta nyt viedään tota Marteliuksen Markuksen auto takaisin. Hän on palauttamassa hyvinkin onnistuneen Kemora asfalttikunkkureissun jälkeen asuntoautoa takaisin vuokraamoon. Ja tota, mulla oli hänen autonsa sillä aikaa huostassa, niin viedään auto takaisin. Katsotaan, saatetaan jopa nähdä mies vielä ennen kuin hän pääsee kohteeseen. Niin ollaan oletettavasti samalla tiellä tällä hetkellä, mutta mä olen pikkasen hänen takanaan. Otetaan tossa nyt vielä testiksi vähän tota laajakuvakameraa. Niin kuin näette, niin on vähän niin kuin usvas ajettais, niin ei voi mitään. Joskus vehkeet menee rikki ja niin kuin nyt onkin yleisesti tiedossa, niin eihän me nyt kauheasti nyt olla panostettu taloudellisesti vielä näihin laitteisiin. Niin ei tää suuri menetys ole.